Ja tässä siis seuraava biisi. Suoritamme jälleen rokkikoululaisten valitsemista biiseistä arvonnan Rammstein Sonne. Sitten mä osaan enempää. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mä viritän kitaran. Tuossa on varmasti drop D-viritys. Ja voi tehdä virittimellä. Tai sitten voi tehdä sen ihan tälle old schoolisti. Tää E-kieli vaan tiputetaan sävelaskelle alaspäin, niin että se on oktaavissa tän D:n kanssa. Mutta joo, tän biisin riffi otetaan haltuun. Jes, eli drop D:ssä mennään. Ja toi riffi menee silleensä, että kaksi kertaa vapaana. Elikkä siis kolme punottuu. Sitten soitetaan. Nythän voi soittaa vitosotteet vaan yhdellä sormella, siksi tää on niin kiva vire. E-kielen kutosväli. Taas vapaa. Sitten kutonen, vitonen ja vapaa. Ja rytmi on. Tokalla kerralla. Jätetään tohon noin. Kaksi menee ainakin tälleensä. Siinä tulee se piano, se pom, ääni on toi H. Ja sitten se kertsi lähtee, eli vitosote H. Nyt pitää muistaa, kun mennä A-kielelle, että nämä on niin kuin normaalissa vireessä, että silloin kun soittaa vitosote, niin silloin pitää soittaa näin. Jos kun soittaa se tältä kieltä, niin sitten meillä riittäisi vaan tää yksi on. Mutta ehkä kun mennään soittaa se täältä, niin ei ole niin hirveästi hyppimistä ympäri kaulaa. Elikkä H, vitosote. A-kielen kakkonen, D-kielen nelonen. Sitten E-vitosote, joka näyttää tältä. Elikkä kakkosväli A, D, G, E, A, D-kieltä. Vapaana ne kolme paksuinta. Ja sitten C-vitosote, joka on siis sävelas puolisävelkätä ylöspäin tosta H-sta. Elikkä sitten jotenkin vähän vaihtuu, mutta ei hirveästi. Nyt mä oon puurokorvan pitää. Tuolla.
taitaa mennä näin, että siinä on toi E, tulee nyt ekana, ja sitten tulee se H. Sitten tulee tää vitosväli E-kieleltä ja nelosväli. Eli kaksi ekaa menee. Sävelaivaus on makea se, että nyt kun soitetaan taas se pääriffi, mikä tuli aluksi, se kuostaa tosi jännältä. Soitetaan yhden kierron alle sitä kertsiä ja sitten mä vaihdan siihen. Se vähän niin kuin alkaa uudestaan, tosi makea. No, tässä ei varmaan periaatteessa sen enemmän niin kuin osia kitaralle ole. Elikkä niinku pääriffi, joka on vähän niinku sama kuin se säkeistö. Siinä on vaan pätkitty, että siinä on sitä riffiä tulee vähemmän aina. Ja sit tulee kertosää, mutta ne on niin makeita noin, että riffit on siistit. Sitten toi säkeistö on makea niinku, ja sitten toi kertsi, kun se vaihtaa sävellajiin, niin se on niinku niin makea, että siitä on makea. Niinku sitten taas se biisi lähtee niinku pysyy koko ajan mielenkiintoisena aika vähillä elementeillä. Nyt kun mä höpätin aluksi siitä jostakin mun omista nuoruusmuisteluista, niin nyt mun pitää katsoa, että miltä vuodelta tää levy on. 2001, on se aika vaan. Albumi Mutter. Ahaa, joo. Clawfinger. No joo, mutta anyhow. Makein biisi. Mä lähden jollekin omille muistelulle. Täällä puhutaan Clawfingerista, aika ei muista tämmöisistä bändeistä, niin kohtaan tässä menee koko loppupäivä. Yes! Hyvä.